tänne. Come on.
Täällä on maailman tarkoittanut tuolla puolella.
Ja
Yeah.
Kiinni pitäminen, hyökkäävä joukkue, etäisyys maalin ja puolitetaan edelleen kolmas yritys.
Ja jälleen tiedä vaikka kuotua ennen aikoja. Virheellinen ennen pelin alkua väärä aloitus, hyökkäävä joukkue, viiden aardin rangaistus. Ja toisella erityisellä tavalla heitä peliä ja jalkaa laidataan, että on noin 10 sekuntia, niin kuin Laatuisen. Näin tuo taas päivänäkin matka saadaan tuo.